von Charles Xaviers Institut für höheres Bildungswesen, wie der offizielle Name lautet, ist ein gewöhnliches Internat. Doch in Wahrheit dient es auch als Heimat und Zuflucht für junge Mutanten mit außergewöhnlichen Kräften. In anderen Worten, die X-Men. Los, wir müssen die Studenten retten. Ihr müsst alle gefangenen Studenten befreien. Professor, ich spüre etwas. Macht euch keine Sorgen. Ich bin die Cerebro-Bauch mit einem mächtigen Objekt namens Tesseract. Olet aivan muuta kuin nuo muut. Sulla on taas se paita, josta silmät sokeutuu. Sä oot yhden kirkas, mä en mitään muuta näe. Vähän sattuu, ilma loppuu, järki häviää. Sä häikäiset mua, mut mä mietin, voit sua. Tämä reistä sä oot, räiskyvin ja kirkkain. Ne on. Joutunut sun väri maailmasi valtaan. Neon, sun väri on. Sä hermoilleni käyt, mut valoista oot kirkkain. Neon. Mun päässä pyörit, enkä pääsis susta rauhaan. Neon, sun väri on. Aina kun sua katson, niin mä siltä kiinni jään. Sus on jotain jännää, mitä ei pysty käsittää. Et ketään pelkää ja teet ihan mitä huvittaa. Ei noin kaunista energiaa pysty pullottaa. Sä häikäiset mua ja mä mietin vain sua. Ja väreistä sä oot reiskyvin ja kirkkain. Neon. On joutunut sun väri maailmasi valtaan. Neon. Sun väri on. Sä hermoilleni käyt, mut valoista oot kirkkain. Neon. Mun päässä pyörit, enkä pääse susta rauhaan. Neon. Sun väri on. Häikäiset mua, mut mä mietin vain sua.